Vai, vaan, Huttunen. Vai. Terve. Oli siellä kaupalla puhetta, niin ajattelin tuon nuo loput ohrat tänne. Pitäähän se nyt oman kylän myllyä käyttää, ettei tuo kallis purovesi ilmaiseksi juoksi. Totta kai. Pannaahan kuule mylly pyörimään. No, kuinka se on rouva jaksanut? Siinähän se. Kiitos kysymästä. Näin meidän kesken. Näin hyvien naapureiden kesken. Minä kunnari hieman varoittelisin sinua. Sinä olet kaikin puolin hyvä mies, ei moitteen sijaa, mutta kun minä olen tuo sosiaalilautakunnan puheenjohtaja ja siellä on ollut vähän puhetta. Mitenkä minä sen nyt sanoisin? Monet ovat tuolla pitäjällä valittaneet sinusta. Kyllä sinun nyt kannattaisi tykkänään lopettaa nuo ulvomiset ja muut hulluttelut. No, sano vaan suoraan, mitä minusta on kannettu. Suoraan minä sen sanoin jo. Ulvomiset on nyt kerta kaikkiaan lopetettava. Eihän siinä nyt ole mitään järkeä, että täällä aikuinen mies ulvoo koirien kanssa kilpaa. Akka ei ole saanut nukuttua koko keväänä, kun on kuunnellut sinua ja lapsillakin menee koulu huonosti. Tyttö sai ehot. Sitä se on, kun kaikki yöt täällä istutaan ja kuunnellaan niitä sinun hullutuksia. Tavallista vähemmän minä tänä keväänä olen ulvonut. Sinä haukut ihmisiä. Pelleilet, ilvehit. Rienaat siponsen akan läskejä ja ukkosen peräpukan. Sitä en oo kyllä tehnyt. Näyttelet jos minkälaisia otuksia. Semmosiakin, mitä ei oo edes olemassakaan. Eikä sillä hyvää pitää vielä paiskoa pommeja puroon. Se oli ihan leikkiä. Vai leikkiä? Jumalauta. Enkö minä ole se tuhannen yötä istunut sängyreunalla ja kuunnellut, kun sinä täällä oikotat tällä tavalla? Kuulostiko tutulta? Tällä tavalla sinä pitäjää pelottelet. Hullu. Entäs sitten ne näyttelemiset? Milloin karhuna tai hirvenä tai jonain perkeleen kärmeksenä täällä pyörit? Ei oo ihmisen hommaa, se voin kertoa. Haluatko nähdä? En. Katoppas tätä. Se oli karhu. Näyttikö tutulta? Entäs tämä sitten? Lopeta! Hullu! On siinä meillä mies, kun ei osaa kunnolla näytellä. Minä oon joskus karhua esittänyt, niin ei se perkele tommosena paskakasana kynyä, mistä se saa. Jos ei meininki muutu, niin lautakunta ottaa sinut kiinni, pistää köysiä ja toimittaa moisioon. Tohtori Ervinenkin arveli, että sinä olet mielenvikainen. Maanisdepressiivinen hullu. Siposen akaan teloit ja kauppiaalta vaakan varastit ja vielä kaivoo upotit. Se on Tervola joutunut nyt myymään arvio kaupalla sitä sun tätä monta päivää. Ja tappiota siitä on kuule tullut. Nyt viettää tätä säkkis pois. Joka jyvä! Minen tuommoselle ukolle jaha pölähdystäkään. Sinähän jauhot mitä käsketään. On se vielä maailmassa laki, sen minä sinulle opetan. Jos etelässä jolisit ja meuhkasit, niin täälläpä se ei käy. Sinä kunnari viimeisen temppus tee. Sinä pilasit multa 5 kilistä priimaa ohraa. Nyt lähet täältä pihalta tämä ei jää tähän. Kyllä se vielä hullulle laki löytää. Täysin vaan tuommoinen perkeleen roista.